Hei Sofainest. Ja meillä on tänään 17. Exante City-jakso. Jäi itse asiassa ihan tosi hyvät fiilikset. Tinon kanssa eniten jutellut. Aika lailla tuli koko eilisilta vietetty sen kaa. Mä tykkään, että se meni tosi paljon. Ei jopa. Säkeen tosta noin. Mulla ei ole Adalmeinasta kyllä niinku yhtään pahaa sanottavaa. Harmittaa vaan, että vähän silleen niinku törkeästi tulta mieltä, että me alettiin eilen sitten täällä kauhean tappelut, kun meillä on uudet tyypit, joiden ilta olisi pitänyt olla eilen. Oh my god. Joo, eilen oli aika draamainen ilta. Mimmit ilmeisesti on pahoittanut mielen siitä, että me oltiin Nikinkaa tosi paljon ja... Miksi sä oot kattona? Mä oon koko illan noin. Aika typerä kysymys, jos nyt mietitään. Oikeesti niinku tutustukaa. Kyllähän niiden mimmien pitää itse ottaa se tilanne haltuun. Ei, mun mielestä mä en ole millään tavalla niinku esteenä yhtään mihinkään. Tai niinku sillain. Ja se, että joo, sitä teet silleen, että sä meet ja otat sen tyypin, mutta kaikki ei tee sitä. Ja varsinkaan, jos sä näet, että se on koko ajan toisen kanssa, et mene siihen. En mene kehtaa, että mennä siellä. Me tuli eilen Stellan kanssa pieni riita tosillaan. Mielestäni aika turhasta lähtien. Niin moni kasvattaja, että se niinku oikeasti aikuisi. Yhdet on niinku jossain sermin takan kuuntelemassa. Hei, come on. Minkä ikäisiä te oot? Joo, eli... jotkut varmaan... Älä viitti, ne lähtee talosta vai? Näyttää ihan sieltä muuta. Varmaan osaskin odottaa, mutta... Reality hits you like never before. Täällä on meidän aikana sitten Rasmuksen kanssa poistaa. Joo, me mennään jatka meidän normaali kämppiselämää. On ollut ihan mahtava reissu. Meidän on aika nyt poistua täältä. Ei ole millään tavalla hyvä fiilis lähteä kotiin. Olisin erittäin mielelläni ollut loppuun saakka, mutta tää on ollut aivan siis järkyttävän kiva kokemus. Mä en kadu yhtäkään päivää. Tuntuu vähän väliin siltä, että joku pahoittaa aina mielensä jostain niin kuin aivan täysin turhasta asiasta. Niin kuin mullakin ollut tuolla asioita, joista mä olisin voinut pahoittaa mieleni ja alkaa draamailla. Mä pidin mieluummin vaan turpani kiinni. Ja sama, Rasmus voi painua helvettiin, mutta tämä Elmeri, niin mun mielestä se oli tosi kiva. Se on vähän rauhallinen. Kyllä mä jään kaipaa Annikaan. Nyt kun hän sanoi, että hän ei pysty ehkä olemaan ihan oma itsensä täällä, niin kyllä mä haluan niin kuin nähdä, että minkälainen se on sit siellä ulkopuolella. Sori, mut mä en osaa enää puolustaa tätä. Joo, varmaan me nähdään sitten ulkopuolella. Katsotaan, miten menee. Hemmetti tervejärkistä. Voisin väittää, että festaribileet oli niin kuin viimeinen niitti Annikalle. Ja mulla on tosi hyvä fiilis. Vapaampi fiilis siitä, että toi Rasmus lähti. Se on vaan ihmistyyppi, jonka kanssa mä en tuu vaan toimeeni. Rasmus 2.0 on aika paljon kehityttävää vielä. Tai siis Rasmuksella ei ole 2.0. Ehkä joskus tulevaisuudessa on, mutta paljon hänellä on vielä opittavaa ja itsensä kanssa ehkä työskenneltävää. En tosiaankaan siis väitä vastaan. Mä oon ihan samaa mieltä. Ja mä oon siinäkin samaa mieltä, että ihmiset ei vaan kerta kaikkiaan muutu. Mä oon niin negatiivinen tänään, anteeksi. Mä koitan jotain hyvää sanoa. Mä koitan jotain sanoa hyvääkin. Roope, on aika kohdata nainen menneisyydestäsi. Treffit kanavarannassa odottavat. Tää Roope on puhunut, niin sieltä voisi tulla semmonen aika paha, eikse? Niin, siis mä olin siitäkin yllättynyt, että edellisessä jaksossa, kun oli se, mitä tulee seuraavassa jaksossa, niin siellä oli siis ensimmäinen mies, joka on oikeasti pukeutunut. Respect. Mun nimi on Jasmin ja... Miten kaikki on jotenkin eksiä, jotenkin tuttuja tai joissain samoissa bileissä ollut? Ei toi ole mitenkään niin kuin mahdollista. Ja tässä taas kerran tuttu naama. Se oli se Beachissä. Ex on the Beach. The Beachin ensimmäisellä kaudella mukana.
mun kaudesta musta tuntuu, että ihmisille jäi päällimmäiseksi mieleen, että mä oon ehkä vähän semmonen huolehtiva ja äidillinenkin jollain tavalla. Mutta tota, musta tuntuu, että mä osaan kyllä pitää hauskaa, mikä ehkä niinku silleen tullut ilmi niin hyvin, mitä olisi ehkä voinut. No mun moraali ei oo kyllä löysentänyt viime kaudesta, mutta kyllä mä tulin niinku pitää hauskaa. Kyllä mun elämässä niinku on tilaa muille ihmisille ja ehkä uusille ihmissuhteille. Jos jotain tulee vastaan, niin sit se tulee, mutta mitään mä en niinku silleen oo etsimässä. Rehellisesti mä oikeesti pelkäsin kuollakseni, että se on Roope. Ai, siis te on treffit eikä mikään eksä. Tässä kolmikossa on hyvät ainekset sämpylään. Adalmiina, Tino ja Niki, suunnatkaa selvittämään, kuka teistä valloittaa tyrsky. Pah, jes, nyt on jes. Mä ootan toivottavasti, että päästään tekemään jotain hauskaa. Kyllä mä sanon, että Rantasten käsittelyn jälkeen, niin nyt on oikein mukava päivä. Tänään on ainakin 100% varmaa, että Adalmiinalla on kosteet tunnelmat. Tähän ei sitten tiedä, että johtuuko se Rantasesta vai tuosta vedestä, mutta kuitenkin. Minä pysyn parhaiten laudan päällä. Pojat voi ottaa musta mallia. Mä oon kasvattanut just tätä päivää varten tän surfifledan. Ja se toimi tänään. Tosi kiva oli. Roidi pärjää aallois paremmin, mutta pärjää naisissa paremmin. Pojat veti hyvin, paremmin kuin minä, pakko myöntää. Sä oot päässyt tänään niin kuin laineiden kyytiin ja Rantasten kyytiin. Jos olisi pitänyt valita talolta, niin kyllä mä olisin valinnut jommankumman teistä ja parempi just kun sain molemmat samaan aikaan. jos olisit valinnut yhä, kummankaan olisit lähtenyt? Tinonkaan. Okay. Oi. Tinonkaan oli eilen niin hyvät keskustelut. Niin lähteli, teillä oli. Päällimmäisenä jäi mieleen se, että se on 1-0 Tinolle. No jos Adalmiina joku kaunis päivä Tinon kanssa samassa joulupöydässä istuu, niin kyllä mä sille kinkun siivun leikkaan. Hänhän on kasvissyöjä. No mua jännitti oikeesti ihan perkeleen paljon suoraan sanottuna. Että... Moi! Moi! Mulla on siis tämmöset kukkaset sulle. Moi. Moi. Mä haluaisin sanoa, että sydän jätti yhden lyönnin niin kuin lyömättä, mutta ei silleen, niin kuin tiedättekö sellaisessa romanttisessa mielessä. Alkuvuodesta niin me nähtiin pari kertaa, tutustuttiin. That's it. Mun mielestä juttu luisti niin kuin se samaa vanhaa tyyliä. Ja niin kuin, että ei siinä tullut semmoista, että meidän oltaisiin jääty vaan tuijottelemaan pöytää. Ai jaa. Näyttää kyllä pikkasen toisenlaiselta tästä kuvakulmasta. Tuntuu, että kyllä me varmaan niin kuin tämän reissun aikana tullaan vielä niin kuin juttelemaan asioista. Mutta musta tuntuu, että mulla ei ole, niin kuin, tai sille, että mä en pysty sanoa sille sellaisia asioita, mitä mä luulen, että se ehkä haluaisi kuulla. Kyllä mä sitäkin salaa vähän toivon, että jotain tapahtuisi meidän välilläkin vielä. Kun te olette veljeksiä, niin onko teillä sitten samanlainen muijamaku? Tai niin kuin, onko teillä yhtään semmoista samantyyppistä? Se oli niinku semmoinen asia, mikä mua kiinnosti, koska just silleen, että kun ollaan Tinon kanssa tuossa lähennytty, niin mietin, että olisiko Nikikin sit vähän muun päin. Vittu, tää mun ihan hauska oikeesti. Oli. Ja Tino, kyllä musta tuntuu, että meidän kannattaisi ehkä vähän miettiä, että otetaan sitten jonkunlainen tapa, että viedään sama mimmi deiteille ja katsotaan, mitä menee. Musta oli kyllä ihan... Tääskin, tää on niinku 1-0 mulle. Kyllä, kyllä. Se, jos mä menisin treffeille ja siellä on joku niinku se mun deitin veli, niin mä lähden saman tien menemään. Vai siitäkin varmaan joku sanominen tulee, kun sä tulet paikalle. Mä en olisi pelännyt, että mun niin kuin saapuminen sinne taloon aiheuttaisi draamaa ennen kuin mä kuulin tuolta Roopelta, että mitä kaikkea siellä on tapahtunut. Mä en todellakaan halua olla sellaisessa mukana. Moi! Moi! Meillä on ollut niin kuin aikaisempaa historiaa tämän Mimmin kanssa, niin mä haluan, että se tulee pyytää multa anteeksi. Kassu sanoi, että se on maininnut sulle monta kertaa. Sorry, mutta I had no idea who the fuck are you. Mä en ikinä satuttaisi toista muijaa, jos sillä olisi joku jätkä. En ikinä. Ja me ei olla puhuttu sen jälkeen, ei sanakaan. Se ei niin kunnioittunut mua, eikä mun ikässä juttu ollenkaan, niin se ei mulle ok. Mikä fiilis, kun jossa tuli? Teillä on ollut oma historianne, niin mikä fiilis? Niin, siis ihan hyvä, mutta niinku, kyllä mä huomasin, että ei se pysty ottamaan mun sitä kontaktia. Niinku. Saman tien, kun mä katson sitä, niin se käytää pään.
Ja siis teillä on ollut Karibialla erimielisyyksiä. Aivan paljon, todella paljon. Että sehän oikeasti, siis se satutti se sen käytös mä oikeasti tosi pahasti. Tänään kesäkämpillä juhlitaan bakkanaaleja. Mulle Annikalle ei oikeastaan ole mitään välejä. Se ei niinku kunnioittunut mua, niin se ei mulle ok. Kyllä se vähän veti tunnelman alas. Vähän suututtaa ehkä. Jenna, toivottavasti et pelkää korkeita paikkoja. Vanha tuttusi odottaa sinua. Tunnistat hänet ilmapalloista. Nori tulee takaisin. Ei jotkut bileet on seuraavalla kerralla. En mä kyllä ymmärrä mitkä bileet, mut ei kai sillä väliä. Kiitos, jos katsoit videon tänne asti. Ja me nähdään seuraavassa videossa, eli perjantaina. No, ciao! Я так люблю.